Energiatuotannon omavaraisuus ja kestävä tulevaisuus ovat päivä päivältä tärkeämpiä meille kaikille. Esimerkiksi tuulivoima ja aurinkovoima ovat tunnetusti hyviä vaihtoehtoja, mutta miten löytää alusta asti luotettava toimija suunnittelemaan ja toteuttamaan hanke? Me Energiquellellä haluamme edistää Suomen energiaomavaraisuutta ja alueiden elinvoimaa tarjoamalla maanomistajille toimivan yhteydenpidon hankkeen kaikissa vaiheissa. Energiquellellä on yli 25 vuoden kokemus uusiutuvan energian ratkaisujen suunnittelusta, toteuttamisesta ja operoinnista Euroopassa. Ja pelkästään Suomessa on valmisteilla yli 30 projektia. Samarbete med Energiquell har fungerat mycket bra. Jag upplever att det har varit en smidig och professionell part i samarbete och det har underlättat processen och jag upplever att alla som har varit involverade har varit mycket nöjda med samarbetet. Ja, vi valde Energiquell för att de har en gedigen track record från Tyskland, gjort likadana och större projekt och vi såg att Energiquell är tillräckligt stor och har den kapacitet som behövs för att slutföra ett sånt här stort projekt. No, suunnitteluvaiheessa Energiquellen kanssa meillä oli useampia palaveria ja siinä oli kaikki maanomistajat mukana. Se on hyvin avointa ollut se keskustelu. Olemme ammattitaitoinen, luotettava ja vaivaton yhteistyökumppani uusiutuvan energian hankkeissa. Huolehdimme kaikista vaiheista suunnittelusta aina käytön valvontaan ja ylläpitoon asti. Kartoitamme parhaillaan uusia alueita ympäri Suomen uusiutuvan energian tuotantoa varten. Ota yhteyttä, niin autamme sinua hyödyntämään alueesi potentiaalin ja edistämään Suomen energiaomavaraisuutta. Näin teet hyvää koko Suomelle ja tuleville sukupolville ja samalla luot itsellesi uuden luotettavan tulonlähteen. Ja, vindkraft så ger ju en extra säkerhet i Finland. Det ser vi ju från förra vintern nu när energipriserna var hög, så varje dag då vinden blåst så sjönk priserna och räddade oss kanske från Finlands första energikris. Eftersom kommunen har som målsättning att bli klimatneutral så är ju produktion av förnyelsebar energi en viktig del av det här. Och på det sättet så är den här vindparken som vi nu befinner oss i ett gott exempel också på hur man kan lokalt producera förnyelsebar energi. Ota yhteyttä ja tehdään yhdessä tulevaisuuden energiaa.